koko mun YouTube-ura on niin kuin tietyllä tapaa onnistumistarina. Tämä ei ikinä pitänyt kasvaa näin isoksi, mutta nyt kun se on kasvanut, niin mä oon kyllä tosi kiitollinen siitä, että tämä on mennyt näinkin pitkälle. No pienenä mä haaveilin jossain kohtaa ainakin näyttelijän urasta ja näyttelijän hommista ja sitten autokorjaamusta. Mä oon myös haaveillut pienestä asti ja mulla on jonkunmoinen semmoinen radioittavien korjausfirma joskus pienenä olikin leikkimielinen. Ja se haaveiden omistaminen on mun mielestä just se, mikä auttaa mua eteenpäin. Että mä oon tosi paljon semmoinen haaveilijatyyppi ja mulla on kaikkia visioita aina. Ja aina tykkään niin kuin miettiä, että jos tuommoista tekisi tai tuommoista, niin se on se just, mikä niin kuin saa sitä intoa mulle. Että kyllä epäilijöitä on ollut jos jonkinmoisia, ehkä pienempiä ja suurempia, mutta ne saattaa olla ihan noita katsojia, jotka kommentoi, että ei tästä tule mitään, tai sitten jotain ihan niin kuin läheisiäkin ihmisiä, jotka on vähän epäillyt, että kannattaako tämä nyt tehdä ja meinaako se nyt oikeasti tuommoisen tehdä, mutta sitten kyllä niille on aina yleensä näytetty, että on se mahdollista. No ne epäilijät on just omalla tavallaan se mun bensa, mikä saa mut liikkeelle, että koska haluaa näyttää että ne on väärässä, niin ehkä semmoinen yleinen neuvo on se, että aina kannattaa tähdätä ylemmäs ja aina kannattaa olla kunnianhimoinen. Että ei välttämättä kannata tyytyä siihen, mitä on, vaikka tietenkin pitää olla kiitollinen siitä, mitä on saavuttanut, mutta aina kannattaa tähdätä ylemmäs ja silti pitää jalat maassa, että ei anna sen nousta hattuun.